moi kaikki! Tällä videolla me pelataan Total Defensea ja pelataan Nightmare-moodia. Niin. Nightmare. Joo, me voitetaan tää. Mihin päiviin me päästiin äsken siellä siinä Toi on hyvä paikka Green Laserille. Mä tiedän hyvän paikan mun junat, mun moneymakereilla. Ei oo. Ei oo. Äijä menee vaikka ne overpowered place, mistä äijä saa rahaa. No mä laitan adoskipita päälle. Okei, mä sellaan nää, koska tää on ihan huono paikka laittaa nää kuitenkin. Mä tein 360 voidin, jei! No tiedä, sit mä voin resettaa. Mä laitan mun moneymaker. No mä laitan mun ensimmäisen moneymaker. Ääneitä tuntot! Laitas tää. Tum. Ola. Pistääks tää tonne? Ei! Ja mä en mene first person. Upgrade Green Laser. Mä koska mä menen mun päälle. Mut eiks tää juunet ollu eilen viimeksi 1200? Eiks jo nyt se on 900? Mä laitan mulla toisen juunetin, niin mä laitan 3 juunettia. Mä oon laittanut Mä laittanut 3. Eikä mä laitan mun moneymaker. Mä oon laittanut 3. Mä oon laittanut 5 rosefarmia, YK, kone, 5. Mä oon laittanut 5 rosefarmia. Mä akkuidaan kaikki. Oliver. Melkein kaikki. No. Täällä on pääsemässä nyt vielä läpi. Jaa. No mä arvaan mikä aika nyt on. Mä siirrän mun Green Laserin paikkaa. Mutta tän veitskipin jälkeen mä laitan mun parhaimman juunetin mun inventistä. Mä tarvitsen laittaa yhden hyvän juunetin, mikä on surfetti nimen niitä waveskipin jälkeen. Ja mä lainan tänne. Mun Green Laser on toinenkin. Okei. Tikko tänne. Let's go. Mutta tää ei oo mun juunet. Mä annan tän mun kaverille takas tän videon jälkeen. Niin. Mä sille lainaan sen. Joo, mutta tää on mun ensimmäinen kerta käyttää tätä. Joo. Ei. Ei oo toi minun meneteri. Joo. Just kääntyi mua päin. Oh my god. Joo. Minä oon vetänyt tätä näin crazyksi. Sen ilme on semmoinen. Oikeesti kato se ilmettä, kato mun ilmettä. Pari siellä bro, mä just liittasin. Joo, ei me hävitään. Miksi? Ei. Tapa se minun toinen, koska mä aina sille selkään ja...
Plesauro. Mitä se ei tehnyt sitä alkanaan sitä liikaa? Joo, me voitetaan tää silti. Ja sä sanoit yhden kertana kaksi viimania on jo liikaa, niin minä laitoin 2 supekkiä viimania, ja minä menen hakemaan minun rahaa. Minun rahaa on 5 levyä. Ja niin mä ottaa enemmän mahtia. No näitä petuista toiletti, warming. Meno! Tuttari paakaa puolelle, tuttari! Upgrade military toilet girl. Toilet, UN. Joo. No, pitää upgradea tätä. Meillä on niinku 100 HP, josta me menee meidän baseen. Joo. Se kuoli. Max level green laser. Oli 2,2-vuotias. Minun subjektiivihan on 3-vuotias. Joo, mut sä antat hiiviölle ja kaikki saa niinku max level nopeesti. Mäkin voitan niin viimeisille levuille. Tarvin vielä 2 osaa vedottaa. Kaikki. Tai sarvin 2. 0. Ja mun sentatiivi sanoi, että se ei halua upgradeja. Mä annoin sille silti upgrade. Minä nostasin tätä upgradea. Ja minä en saa sitä liikkua. Miksi nää ei voi olla kävellä näitä juunetteja, kun nää toilettiin tän luonen nää toiletit? Eikö nää... Joo. Miksi tämä ei voi vaan kävellä tänne, kun siellä on jalat? Ja sit vaan... Kaikki toilet, meillä on jalat, niin ne menee nopeen. Mutta miksi kässuolet menee näin nopeen? Tämä kissat sulle tulisi vaan tälleen. Joo, sun mani on aina max-levelinen mun, kun mulla on 8 levoja ja sulla on 5. Onko sinä mun moneymaker aina ennen sua max-levelillä? Joo, kun mulla on 8 levua. Ja mulla on vaan 5. Nyt Oliver. Ja nää upgradeit on aika... Sä yritit... Joo, oliko tätä mitä sä yritit sanoa alussa? No. Tänne on tullut uusi vieras. Joo, mä sanoin jo sun nimen 30 kertaa. No nyt! Me hävitään, koska täällä on minun toimet, mikä minua. Mikä on minun. Joo, me voitetaan, kun tää on max level. Miksi se pleissaa lisää noita? Ok, mä pelasin toisen. Ja vain kaikki hyvin juunet, mitä sulla on tällä hetkellä, koska toi kaikista enemmän damagea. Mä en yksin hyvin niistä juuneista. Nyt mä laitan tällaisen tornadoon. Mä instamaxasin tän level 3. Se on liian ja mun
halua liikkua. Aika ei ole ulko-ovella nähty. Haluatko nyt nähty mun hiiriä, se ei halua edes liikkua. Joo, mutta Oliver. Joo, se tekee kuitenkin enemmän massia. Joo, mä tein 2000 per wave ja sä teet 600. Kaikki, kuinka paljon kuuluu? Kuinka paljon kuuluu? Oliver, oota, Oliver. Milloin mä saan tän Unitin sulta ikiomaksi? Mä saan sen Unitin kanssa koko meni vielä. Joo, mä menen sit katsomaan Marketplaceissa kohdassa tän matsin jälkeen. No se exclusive. Joo. Koko vieressä. Sitten kun menee 2 päivitystä, niin mä en saa sitä. Jos mä saan sen, niin mä varmaan mä haluun sen. Mikä sen nimi on? Onko se joku Chief Scientist? Kameraman. Ja mun takia ei ole Chief. Mut Oliver, miksi mä en saisi tätä tänään ikiomaksi? Mä vaan kysyn. Noko, sit kun jos mulla on gemmejä saada se, mulla on niinku 0 gemmiä. No mä en oo vieläkään pelannut yhtään Eastbonia. Onko mulla vieläkin se punainen viiva? Se punainen viiva. Mee City. Ai sulla. Eiku sulla. Ei oo. Joo, mä pelasin. Ei oo liian koska tää peli on jo liian läsnä. Sitten kun mä aloitin pelannut tätä, niin se ei ollut kuitenkaan siinä. Kun se nuoli oli sillä Messity, niin pelattiin joku muu moodi. Joo, me voitetaan tää. Jaa! Tänä me oltiin sillä me ei voitetaan, sit me voitetaan tää. Pidä kun kukaan päästä ja mä saan hämmerin päähän. Pidä sitä kukaan. Okei, nyt se mäksi. Ehkä sä haluat. Joo, mä en vaan nyt liiku tästä. No näytti semmoinen se meidän pään tähän. Tää on se Magic Engineer Cameraman. Sandstorm Camo niin. Ja onko se mikä nyt menee? On the Klaku meni! Mut oota. Klaku meni taaksepäin vai ylöspäin sitä? Vai sivulle vai oikealle? Sivulta. Koska Klakumen on nyt siinä ihan... Sorry, jos Klakumen liikataan. Tai otetaan siitä zombiet pois. Niin sitten, jos menee loppupäivitys, mä voin saada sitä Robluxilla. Onneksi mä tuun saamaan jonkun verran jossain vaiheessa Robluxia. Mä saan sen. Jos mä saan sitä, mä menen marketteisiin. Mä teen sanomaan vaan vähän gemmejä. Mut Oliver? No? Mikä sen Unitin nimi on? No siis luen sen. Mistä minä tiedän? Joo, tuosta on vähän huonoja juunetteja huonoissa paikoissa tällä hetkellä, kun ei tee mitään. Ai niin. Niin. Mä. Onko tää sun ensimmäinen kerta voittaa Nightmare Mode täällä käyttäjällä? No, tämmönen tyyppi
Vai melkein päässyt. Mut sä tiedät arvaa mitä? Mä oon nähnyt sen uuden Duchess Toiletin Androidissa, kun mä pelasin yhden tyypin kanssa. Ja se oli salaisesti Tladrek. Mä en oo nähnyt sitä paitsia. Mä melkein näin sen, kun jollain tyypillä oli Joo. Mut kun mä olin... Aina oli joku bacon-herja. Se oli sen ainoa juone. Ainoa, että se vaan ei upgradeatu sitä. No, mutta Oliver, mitä? Jollain tyypillä oli 4 upgraded Titan Clockmania niitten inventissä. Miten se on mahdoton? Okei, jos mä käytetään mappia, siinä olisi prosentti olisi 0,000,1. Miten se on saanut noin harvinaisen prosentin? Eikö se on 0.001%? Niin paitsi jos yrittää saada 4. Niin se on... Oliko siellä 10? Joo, se näytti... Mut se lähetti mulle threadin ja näytti mulle niinku 100 niitä. Haluatko tietää? Se prosentti on sitten oikeasti 0. Joo, edelleen katso toi videosta pois. Katso mun massia. Joo, kato mun massa. Sulla on niinku 77 000. Sulla. Eiku mulla on 124. Mulla on 1, 2, 4, 9. Mulla on joku niinku 2 000. Ja miten tää Scientista on nyt jaksaa edes kävellä, koska tää on näin vanha? Sinä vaikka palotat itse sun suuja. Ei sulla ei ole sisuksia sisällä tyyppi. Tällä tyypillä ei ole sisuksia. Joo, tää on vähän liian lagaa. Mä menen tänne. Jaa. Giant Smooth. Me ollaan saatu Giant Smooth health jo half a health. Joo, mä instamaxasin ton yhden Mutant Toilet Girl. Mitäs me voitetaan tää, kun tää menee ihan pois. Ei varmaan voiteta. Jaa. Joku näkee sen. Mä voin enää saada sitä. No. Minun YouTube-channel sitä näkyy. Mitäs mä tulla voittaa tää kohta? Giant Smooth Toilet. No me voitetaan tää silti. Max. Sitten Instamax. Nothing is impossible. So oliko se tän koko ajan tällainen? Nothing is impossible. Mutta jos te tykkäsitte tästä videosta, niin smashakkaa sitä subscribe-buttonia ja peukkua. Ja heippa!